niin, nyt me olemme täällä Temppeli 24 Father's Basement Cafeessa väliaikatunnelmia kuuntelemassa. Ja kukas sinä olet? Kortteni minä olen. Mitenkäs sä oot tänne Temppeli 24 päätynyt? Otettiin Läjä-seurakunnan nuoria kyytiin ja tultiin tänne isommalla porukalla henkilöautollisella. No niin, mahtavaa. Mites sä oot näiden nuorten kanssa? Minä olen seurakunnan nuorisopastori Vaajakoskella, niin ajattelin, että pitää tuoda tänne kahtamaan vähän toisenlaista seurakunnan ja toisenlaista kulttuuria. Joo, kiva. No minkälaiset fiilikset on ollut täällä? Yhtä hyvä tilaisuus kuin aina ennenkin. Joo. Mitäs on nuoret tykännyt? Uskoisin, että ihan hyvää. Ne hävisi tänne muiden nuorten joukkoon, en kerännyt kysymään, mutta eiköhän sitten se illan mittaan selviä. Joo, selvä. Hyvää illan jatkoa. Kiitos. Mitä on kiitollisuus? Kiitollisuus on sitä, että saa omistaa tämmöisen kaverin kuin Henkka, joka on kova kertomaan vitsejä. Lähtisikö joku? Ei nyt lähde. Lappi pitää saada. Lappiin mä matkustin, siellä lähtee sitten. Kiitollisuus on arjen pieniä helmihetkiä ja kiitollisuus on sitä, että voi olla kiitollinen jokaisesta asiasta, mitä eteen tulee. Olen kiitollinen siitä, miten Jumala on kasvattanut muiden ihmisten kautta, että muita ihmisiä kuuntelemalla uskovien yhteydessä on saanut oppia uutta Jumalasta. Se on aika upeaa. Morjesta. Kiitollisuus on iloinen asia. Mä oon kiitollinen siitä, että saa olla Jumalan lapsi. Se on aika siisti juttu, että Jumala on tuolta poiminut ja ottanut lapsekseen ja saa elää joka päivä täysillä Jumalalla. Joo, mä olen kiitollinen armosta. Ja siinä se sitten olikin. Mä oon kiitollinen kaikista rakkaista ihmisistä mun elämässä, perheestä ja ystävistä. Mitä on kiitollisuus? Mitä on kiitollisuus? Kiitollisuus on sitä, että muistaa jatkuvasti, että Jumalan poika kuolee meidän puolestamme. Mitäs te ootte? Mä oon Pinja. Mä oon Heikki. Mitäs te oikein touhuatte täällä? Meillä on täällä tällainen kuvauspiste, missä voi kuvauttaa itsensä ja kaverinsa. Okei. Onko käynyt paljon porukkaa? Kyllä suosi on ollut aika mukava, että täytyy sanoa, että väkeä on riittänyt. No niin, kiva. Ootteko te saanut kuitenkin nauttia Temppeli 24 Annista täällä? Joo, kyllä siis ainakin tuo edellinen kokous oli mun mielestä tosi hyvä ja oikein niinku semmoinen Jumalan läsnäolo oli ihan selkeästi siellä. Mahtavaa. Terve! Teillä on aika kiireistä täällä keittiössä ilmeisesti. No, välillä joo. Tulee vähän aaltoina. Silloin on kiire. Joo. Ootteko te muuta tehnyt täällä tai ootte palvelemassa muualla vai onko tää keittiö teidän paikka? Mä oon ollut kans omistustiimissä ainakin mukana. Mä oon vaan täällä keittiössä, huomenna sitten näette missä mä oon. No niin, minkälaiset on teidän Temppeli 24 tunnelmat? Hyvät. Tää on tosi hyvä fiilis mun mielestä. Mukava olla palvelemassakin tälleen. Hyvä fiilis on ollut siitä asti kun tulin tänne ja oli ihanaa ylistää tänään. Joo, kiitos teille ja kiitos teidän palveluksista. Kiitollisuus on sitä, että kun sanoo kiitos ja kiittää. Moi, kukas sä oot? Moi, mä oon Amanda. Moi. Minkälaiset on fiilikset täällä Temppeli 24? Tosi hyvät fiilikset. Ihan kivasti porukkaa ja hyvää musiikkia ja hyvää ruokaa. Sulla on toi Crew-merkki kaulassa. Mitä sä oot tehnyt täällä? Joo, no mä oon tässä valokuvaustiimissä ottamassa valokuvia ja oon täällä kuvailu ympäri Temppeli 24 tänään täällä ja näin. Herra, kiitos siitä, että siunat Herra bändin jäsenet, Herra. Kiitos siitä, Herra, siunat rukoilijat. Siunat Herra tekniikkatiimin, Usko TV:n Herra, valomiehet Herra, miksarit, kaikki Herra. Kiitos siitä. Kaikki on kuitenkin menossa ihan hyvään suuntaan tässä. Kyllä tästä selvitään. Kiitollisuudestahan voisi pitää aika pitkän luennon, jos se nyt olisi aikaa siihen, mutta kyllä mä nyt tästä VIP Loungesta ainakin aika kiitollinen.